Eli täällä aamussa haastattelussa Kari Väänänen uuden mestari Chengin pressipäivänä ja aluksi kysyisi, että mitä maanantaipäivään kuuluu? Eikä tässä mitään, mutta hotellissa on lojumista ja sitten näitä haastatteluja. Sä näyttelet mestari Chengissä romppaista, niin millaisen puolen tämä romppainen toi Kari Väänäsestä esiin? Ei se mitään sen kummallisempaa puolta, kun hän omana itseäni niin köppelee siellä. Ei, se on romppainen ja samoin tämä Veskunahamo, niin on, että ne on Lapin äijiä, joilla on pieni ennakkoluulo, kun tämä kiinalainen ilmestyy, että mikä jätkä tämä on ja mitä täällä tämmöinen vinosilmä tekee. Mutta he ovat tässä, he eivät jää siihen vihaan ennakkoluuloisuuteen, eivät siihen pelkoon, vaan ne tulevat sen läpi. Ja niin kuin, sikäli romppainen on kyllä, että kyllä me olemme ehdottomasti sitä mieltä, että tämä vihapuhe saisi riittää. Se on järjetön, kun sitä vihapuhetta sitä ruokitaan määrätyillä tahoilla sen takia, että pysytään vallassa. Eli vihapuheella haetaan kannattajia ja ihmiset puhuu ihan järjettömiä asioita tuolla ylitekossa juttuja. Ihan siis näiden tämän poliittisen propagandan kautta ihan järjettömiä, että miten sä voit edes ajatella noin. Ja se on vaan sen takia, sitä ruokitaan sitä vihapuhetta ja ennakkoluuloja ja pelkoja, että joku pysyy vallassa. Niinhän se tapahtuu. Ja se on karmea tie. Toivottavasti se ei aiheuta mitään hirvittävämpää kuin jollakin eskaloitumista sillä lailla, että tulee todella sitten niin kuin isot riidat ja ruvetaan tappamaan ihmisiä. Mutta pitäisi pikkusen ajatella, mitä oman valtaan pyrkimyksensä takia niin kuin kailottaa tuonne ihmisille. Ihmiset ovat herkkiä jossakin tapauksessa uskomaan. Joo, vähän ehkä pikkasen tätä sivuten, niin millaista oli työskennellä kiinalaisen pääosan esittäjä Chupak Hongin kanssa? Meillä tuli Hongin kanssa oikein hyvät kaverin ystävät. Että itse se viimeinen uuden lähti Kittilään lentokentälle siitä. Mä jäin vielä 99, niin kyllä se oli pitkä liikuttunut halaus, mikä siinä oli, että sain uuden ystävän toiselta puolelta maapalloa. Miten sitten tulit juttuun toisen pitkän linjan konkari, eli Vesa-Matti Loiden kanssa? Sehän on ihan sika. Se on ihan sika, se on ihan hirveä jätkä. Eihän senkö sä pysty perskelle tekemään mitä. Se on ihan sontiaan. Pitää leikata kontekstista pois. Me on Vesun kanssa tehty Jon ja sitten yksi kohtaus Älä itke Iines -elokuvassa. Me olette sen enempää tehty. Se aina vuosien varrella, kun tavattiin, niin oli semmoinen, että voisi jotakin koittaa tehdä yhdessä. Ja niinhän tämä sitten yhtäkkiä tuli yksi suuri syy mun innostumiseen. Tähän oli heti, kun mä kuulin, että Vesku tulee ja me ollaan niin vähän niin kuin parivaljakko. Koska siis on hienoa päästä tuollaisen legendan kanssa tekemään. Ja meillä oli varsin, siis sen kanssa on niin mainio näytellä, kun siltä voi tulla mitä tahansa ja koko ajan joutuu olemaan ja sille saa tarjota mitä tahansa. Se meni se keskinäisesti verättelyksi välillä. Luovia kavereita molemmat. Enempi vähempi. Sitten iltasi otettiin pari tuutinkia ja otettiin pari sikaria ihan rauhassa, ei mitään ryyppäämistä, vaan rentouttavat konjamiinit ja juteltiin syntyjä syviä oikein siis ihan elämän laidasta laittaan. Hienoissa maisemissa vielä. Hienoissa maisemissa, niin. No sitten Loirehan julkaisi juuri tänne pitkä elämäkerran ja sullakin on 38 vuoden ura jo takana, niin kiinnostaisiko sua ikinä laittaa uraa niin kuin kirjoihin ja kansiin? No mulla on nyt kysytty sitä monelta kustantajan taholta. Yhden kanssa mä tein käsipäälle sopimuksen, että mä rupean kirjoittamaan sitä jossakin vaiheessa. Mä haluan kirjoittaa sen itse. Ja se on fakta ja fiktiota, eli totta ja valhetta 70 vuosikymmeneltä. Eli on turha etsiäkään mitään totuudenmukaisuutta. Ja sitä on siellä, mutta siihen tulee paljon myös Lapin lisää luikuria. Onko julkaisupäivästä mitään? Ei julkaisuvuodesta ole vielä, ei vuosikymmenestä ole vielä tietoa. Mutta jos mä pääsen, niin mä rupean sitä keväällä kirjoittamaan.
No sitten olit mukana Läpimurto-nimisessä elokuvassa vuonna 1981, niin miten koet, että saamiesroolin sisältö on muuttunut niin vuosien varrella? Mä en edes muista niitä rooleja kaikkia. Niitä on 114. Voin kuvitella, joo. Mutta nuorena esitetään nuoren ihmisen kipuilua ja vanhempana esitetään sitten vanhemman ihmisen huumoria. Jotenkin näin se voisi mennä. Jotenkin elämän, suhtautuminen elämään ja se elämänkuva rauhoittuu, sitten tulee lempeyttä ja moni aika vihainen nuori mies. Ja aika moni kuumakalle välillä. On minussa vieläkin puolet, mutta onpa tässä rauhoittunut ja on tullut suhtautumaan pikkusen niin hymyilen tähän touhuun. Ei tässä oikein kannata nyt hävästää enempää. Ei ole mitään hyötyä. Mä yritin parantaa maailmaa osaltani, mutta mä en ole ihan varma onnistunut siinä. Minkä sitten uskot olevan niin kuin pitkän ja menestyksekkään urasi salaisuus? Jumalainen karismani. Järjetön taiton ja lahjakkuuteni en. Siis mulle sattui vaan, että koulun jälkeen, pari vuoden jälkeen mä pääsin yhtäkkiä tekemisiin näiden veljesten kanssa ja sitten ryhmäteatteri. Ryhmäteatteri oli mun teatterikorkeakoulun ja Ville Alfa oli mun elokuvakorkeakoulun ja siitä näillä eväillä sitä on menty sitten. Se on, mä satuin olemaan oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Se on hyvin paljon kiinni siitä. No ei se pelkästään ainakaan. No onhan se! Alussa tuli ne oikeat syy. Aina kysytään, että milloin sä innostuit teatterissa. En mä innostunut kuin 18-vuotiaana. Ensimmäisen kerran mä tajusin, että mitä mä haluan tehdä. Ja sitten se olikin menoa. Mutta mä olin leikkinyt koko lapsuuteen, niin mä oon ollut semmoinen leikin johtaja. Mä oon saanut kaikki kansanartailla villiytymään kaikkiin juttuihin. Ja kerran Kemijärvellä 10-vuotiaana tai alle 10-vuotiaana tai niillä hujakoina, niin leikin kantokasa, missä me leikittiin merirosvolaivaa. Ja minä olin aina kapteeni, hyökätkää nyt, reivatkaa yhä, äkkiä, penkää puolusta, mutta taisteltiin näkymättömän vihollista vastaan. Sitten Nauvosen Kari ja Tepsäikki nousi kapinaan, että miksi sinä olet aina se kapteeni, mekin haluttaisiin olla. No, olkaa sitten. Sitten ne koitti semmoisen vartetun. Ei tässä tuu mitään, ole sinä vain se kapteeni. Ja taas lähettiin. Minulla on järjetön mielikuvitus. Mun mielikuvitus on pelastanut siinä elämässä monta kertaa. Se on vienyt mut turvaa ja antanut mulle hirvittävästi voimaa. Ja se mielikuvitus, leikki, se on ollut se, missä se mun se lapsuuden koulu oli. Mä leikin aina ja kaikkia rooleja. Pekospelissä Tartsanhan on ihan selvä asia. Vittu on hyvin puusta puu ja pari kertaa putosi ja meni tajuja sairaalaan, mutta niin siellä se sitten yhtäkkiä lähti purkautumaan tuonne teatterin lavalle elokuvaan. Ja sitten mulla on näköjään siis jonkinlainen vaisto kamerasta. Et mulla on aina sanonut, että sulla on hirveän hyvä kameravaisto. Mä tajuan sen kuvan ja kameran olemuksen ja sen, miten sinne tarjotaan. Näillä eväillä sitä on menty. Joo, erinomainen vastaus. No sitten loppuun kysyin se, että mitä projekteja sulla on parhaillaan käynnissä tai tulossa? Ei mitään. Eläkkeellä minä olen periaatteessa. Kyllä mä kirjoittelen erilaisia konnuuksia, suunnittelen ja saa nähdä, miten niiden käy. Tämä elämän kerta on se iso juttu, mikä tässä pitäisi parin vuoden sisällä saada tehtyä. Ja sitten on erilaista pientä virittelyä. Joo, okei. Jäädään odottaa innolla. Iso kiitos haastattelusta. Kiitoksia itsellesi.